Mitä vittua me tehdään, manageri? Me on pakko saada vapomiekkoihin lisää voimaa. Älä edu hätäile. Mä tiedän, että tää on tärkeä päivä. Me on pakko päästä tänään Bakkalaan. Ja me on pakko saada sitä ennen vapomiekkoihin lisää voimaa. Edumania Holiday Special. Edumania Holiday Special. Pääosissa Edu Kehäkettunen sekä manageri. Esittelyssä saagan uudet hahmot. Stig Bakka. Hänen vaimonsa Eila Bakka. Heidän lapsensa Kersha Bakka. Sekä heidän kellarissa asusteleva esi-isänsä Muffa Pappa. Ja lemmikkinsä Yrkylpe. Mukana myös vittuileva ja sovinistinen puhdistusrobotti R2-Me2. Sekä tietenkin Davoukki. Erikoisvieraina Vallu Valpio Vallu Sirkan roolissa. Knucklebone Oscar näyttelee Mr. Williä. Ja Saku Knop on Obi-Wan Kebabi. Musiikkivieraina Kari Tapiri. Peu Band sekä No Smoking Team, mukanaan Stig Dog. Ja tämähän on Edumania Holiday Special. Nallekarhu, oletko tullut väärille virtuaalisivustoille ilman äitikarhun lupaa? Jos olet täysi-ikäinen, niin paina anturaa. Teidät on tunnistettu, käyttäjä Stig Bakka. Edellisestä vierailustanne on 43 minuuttia. Kömmi sisemmälle peräkammariini senkin lurjus. Ota hyvä asento. Sulje silmäsi ja unohda
kaikki maailman murheet. Vedä etuturkkiasi eteen ja taakse ja eteen ja taakse. Bakka, miten menee? Hei, ja kato, kersabakkakin on mestalla. Mitä pikku karvarukkane? Siellä se on. Miten menee? Rauhoitu, Stigbakka, rauhoitu. Vapomiokosta on kadonnut voima, ja meidän on pakko saada niihin lisää energiaa ennen kuin pääsemme liikkeelle. Mikä neuvoksi? Obi-Wan Kebabi, vanha vapomestari, manageri, ota yhteys häneen. Stig Bakka, Eila Bakka, palataan asiaan myöhemmin. Me olemme tulossa. Viidennen ja viimeisen kerran, herra Kehäkettunen. Sammuttakaa kaikki elektroniset laitteet. Laskeudumme nyt. Pitä miettiä niin kuin viima, mutta Kiinan indiaanina. Minne tuuli kätkee sen salaisen soidin äänen. Pitä miettiä niin kuin kiima, mutta Kiinan indiaanina.
Olen yrittänyt saada yhteyttä teihin. Onks kaikki okei? Tunsin häiriön vaponne voimassa. Olemme jossain kaukana toisessa ulottuvuudessa ja tarvitsisimme lisää voimaa vapoihin. Onko sinulla meille neuvoja, oi suuri vapomestarimme? Ottakaa yhteys Bongo Fettiin, mut muistakaa varoa niitä avaruusroistoja. Kiitos sopivan kebabin. Neuvostasi on varmasti meille suurta apua. Ja Edu, Bongo Fett on koittanut olla yhteydessä suhu. Asia kuulosti kiireelliseltä. Ei ole bakkaa. No, sä näytät hyvältä. Sä näyttää, että sä oot syönyt vitamiineja. Oot sä seurannut mun reseptejä? Stigbakalle. Siis tulevaisuussuklaata, fermentoidaa, sinimarjaa, ihmemarjaa, hyytelö ja piimä. Hunajaa ei polteta. Eila Bakka, tästä on puhuttu niin monta kertaa. Ei polteta. Voidaan polttaa valkosipulia, voidaan tehdä mustaa valkosipuliöljyä, mutta siis tulevaisuussuklaakaan mustaa valkosipuliöljyä Stigbakalle, niinkö? Joo, Eila Bakka. Mä näen, mitä sä teet siellä. Ei valkosipulia. Oikeesti ei valkosipulia. Miksi aina, Eila, ei? Thank you.
different way. Can you believe how I can lie? I must love you in a different way. Bongo Fett, vanha avaruusliimanuljaska. Miten menee? Mun piti ottaa sun yhteyt, mut managerikaan liikenteesti tuli vähän mutkiin matkaa. Jou. Me oltiin samas Vapo-akatemias. Monta vuotta me oltiin? Me oltiin 4 vuotta samoilla mestoilla. Hei, sä tiedät oikeesti, että mä en tekis mitään sellaista, mikä satuttais sua millään tavalla. En oo todellakaan käynyt panemassa sun pikkusysteriä pimppafetti. Hei,
Manageri voi vaikka todistaa, että en ole elämässäni käynyt panemassa kenenkään friendin pikkusystäriin. Valokuva. Mikä vitun valokuva? Hei, Bongofet, toi valokuva on lavastettu. Me ollaan oikeesti friendei niin monen vuoden takaa. Sun on pakko auttaa meitä tässä pahassa tilanteessa. Meidän on pakko saada ladattua meidän vapomiekat täyteen energiaa. Mä oon ihan oikeesti pahoillani, Stigbakka, mut ei me tällaisella aikataululla saada mitään Artomuna ja Millenniumia esiintymään tänne. No, Tyrävyön kanssa oli ihan sama. Yritin soittaa, luuria korvaan, mutta hei, onneksi mä sain yhden köyhän trubaduuri esity tänne. Meille mitä hätä? Could be. Who are you? Mut Stigbakka, jutellaan siitä mun kevään vaaliutusta sitten vähän myöhempänä. Mennään nyt nauttii illasta. Game is on. Erittäin hyvää iltaa. Kuten me kaikki tiedämme, niin merenpinta nousee tässä tulevina vuosina aika monella metrillä. Ja meillä kaikilla tulee olla täällä aika lämmin. Niin me kaikki, koko Stigbakan perhe, halutaan toivottaa teille oikein lämmintä ja rauhallista yläkerran ukon päivää. Hei hei! Pohjalle, joka tilapäis puuttuu.
rikki niin et oikeesti hajottunut, esteettisesti rajoittunut ja hyvä niin. Rintama katkuruus tai livistys, kysy boikotis niin kuin kiristys. Ja sillä me mennään, jengi tippuu kai silloinkin lentää. Onhan se selvä ja onhan se varmaa, et nää epelit ole Lutsen parhaat. Stigi Davo ja Edu A-sarjaa, ottaa sen mitä tulee ja saa parhaat. Tee Lutsen parhaat, tee Lutsen parhaat, tee Lutsen parhaat, tee Lutsen parhaat. Vaatki varmaan, ja Stigi Edu Deluxe parhaat. Päiski takanasta leijat niin karvaat, ja etusikaleekin harvaat. Mut pakko myötä, et on mieron tiel, ihan sama lusiks tääl vai siel. Sekin vielä ympäri pyöreet, kukas mut Deluxel? Kahlaa kellukkei, se on niin väärin. Ekoks lainiks voitte imee mun pätkää, ja täs vast käynnistellään prätkää. Se lähtee käyntiin ekan polkasuun joo, ja vaatii bluntia, vodka pullon yh. Suurta sirkusta, ekaht sanaa, kun nousmokki tiimalta saavuttamaan. Ja terve elämä voittaa, voit vaik ihan ite koittaa. Mut voittaja valinta, mitalit kaulas ja tuket rauhas. Teen nyt parhaansa ja näin aina, mut sormet ristissä. Ja turha pitämä niihin listinä, mut hyvä karma. Ja se on varmaa, et sitä aina tarvitaan. Ja me ollaan parhaat Delukselta, voit kysyä keltä vaan. Onhan se selvä ja onhan se varmaa, et nää epelit on Deluxen parhaat. Stigi Davo ja Edu A-sarjaa, ottaa sen mitä tulee ja saa parhaat. Deluxen parhaat, Deluxen parhaat, Deluxen parhaat, Deluxen parhaat. Onhan se selvä ja onhan se varmaa, et nää epelit on Deluxen parhaat. Stigi Davo ja Edu A-sarjaa, ottaa sen mitä tulee ja saa parhaat. Deluxen parhaat, Deluxen parhaat, Deluxen parhaat, Deluxen parhaat. Thank you.
Vapo meidän, joka olet voimissaan. Pyhitetty olkoon sinun pesäsi. Tulkoon sinun vapovaltakuntasi. Tapahtukoon sinun vapotuksesi myös maan päällä niin kuin taivaassa.